sinne maihin. Mä ajan sinne ruokon sisään mun mielestä. Siellä päätyy. No se tulee kohti. Jos on vapaa alas, sit mä saan tuottua. On hyvä kato, kuin pitkä. Ota sun vapa pois sit tietä. Vapa pois tietä. Yhdellä koukulla vaan. Mä nyt vie se punteri herran jumala sille ulkopuolelle. Näitä saa lisää tuolla. Ja siitäkin. No niin, arvoppa pituus. Mä sanon, että tää on 100. Ainakin 120, eiks niin? No tuo kala tänne, mä näen. Mitä sä veikkaat? No. Nyt minä tiedän. Se on joku. No sanoin. Paljon sä sanoit? Sanon metri. Sanon metri. No. Yeah.